Aallon Groupin toimitusjohtaja Ari Kelloniemi, miten teillä loppuvuosi sujui? Kiitos kysymästä. Ensinnäkin niin kuin varmasti kaikilla, jotka koronaa on seurannut, niin meilläkin mentiin henkilöstön turvallisuus edellä ja lisättiin jo keväällä etätyötä ja jatkettiin sitä joustavan etätyön käyttöä ja siitä on varmasti tullut uusi normaali. Se on tärkeää, että meidän porukat on ollut turvassa ja ei ole päästy toteamaan yhtään tartuntaa. Tämä on hyvä juttu. Myöskin kiitos porukoille siitä, että kuinka hyvin on suhtautunut tähän tilanteeseen ja sama kiitos jatkuu asiakkaiden suuntaan. Oli kiva havaita, kuinka helposti pystyttiin muuttamaan toimintamalleja niin, että niin kun pystytään tarjoamaan koronaturvallisesti palveluita. Tämä on upea juttu. Käytännössä näin, että kun katsoo sitten noita meidän lukuja, niin meidän kasvuhan tuli voittopuolisesti yrityskaupoista. Eli se, että me palvellaan meidän asiakkaita, me eletään meidän yritysasiakkaiden niin kuin mukana. Ja se, että kokonaistalous taisi pudota viime vuonna nyt sen reilu 3%. Kyllähän se näkyy meillä pienentyneenä volyymeina niin kuin asiakastasolla, mutta että kokonaisuutena niin tämä defensiivinen toimiala taas näytti, mitä se on. Ja toisaalta taas sitten se, että toiminta on karvan verran jälkisyklistä, että niin kuin vastaavasti kun ajatellaan asiaa eteenpäin, niin ehkä niin, että kokonaistalous nousee karvan verran meitä ennen. Niin, tuosta orgaanista kasvunäkymistä olikin kysymässä, että se koronasta jarrutti, mutta olette vähän kuitenkin puhunut, että uusi myynti on pikkusen ruvennut tässä elpymään, niin jos sitä katsotaan tälle vuodelle, miltä se näyttää? No siis sanotaan näin, että viime keväänähän, kun korona iski päälle, niin silloin aika monella asiakaspotentiaalilla tuli muuta mietittävää kuin se taloushallinnon palvelutuottaja vaihto ja se näkyy selkeästi niin kuin pidempinä niin kuin prosesseina. Tilanne on normalisoitunut tai normalisoitumassa ja asioita edetään enemmän niin kuin kun yrityksetkin ovat itse nähneet omaa tulevaisuuttaan, niin tavallaan mietitään muita kehitysasioita sitten myöskin siinä pöydällä. Jos me ajatellaan meidän orgaanista kasvua, niin uusmyynti, lisämyynti on yksi komponentti siinä. Iso vaikutus on myöskin sillä, että miten se olemassa oleva asiakaskunta kasvaa ja kehittyy. Jos viime vuonna nähtiin, että jonkin verran meidänkin asiakkaat vähensi henkilökuntaa tai kesätyöntekijöitä ei ollut yhtä paljon, jos päässään normaalimpaan suuntaan, niin se alkaa näkymään pikkasen positiivisena vaikutuksena myöskin meilläkin. Ja toivotaan, että niin kun me päässään tämän niin kun koronavaiheen yli niin, että rokotukset alkaa puremaan ja päässään niin kun normaalin tilaan. Ehkä niin, että jälleen kun yrittää katsoa, että miten meillä homma sitten niin kun kehittyy, niin tämä lievä jälkisyklisyys varmasti näyttää oman roolinsa myöskin tänä vuonna. Teitte sitten heti vuoden alkuun kaksi yritysjärjestelyä, niin pieni tilannekatsaus näiden suhteen. Joo, tietenkin tässä vaiheessa nyt ollaan edetty puolitoista kuukautta yhdessä ja toistaiseksi kaikki on mennyt mallikkaasti. Me käytetään niissä yritysostovaiheissa itse prosessissa aika paljon aikaa sen yhteisen tulevaisuuden kuvaamiseen ja puhumiseen siitä, joka ehkä tekee sitten sen, että niin kun, tällaisia yllätyksiä, joista suurin osa tuppaa olemaan negatiivisia, niin niitä on sitten niin kuin rajallinen määrä. Et toistaiseksi mennyt ok. Vastaanotto sekä kymppikirjanpidot talousnosturin sekä ammattilaisista asiakkaissa on ollut hyvä, että niin kuin ei mitään niin kuin erityisiä negatiivisia reaktioita oikeastaan kummankaan niin kuin osalta. Tämä on tavallaan niin kuin olemme alussa näissä integraatioprosesseissa ja mun mielestä hyvässä alussa. Ette antanut tarkkoja näkymiä tälle vuodelle, mutta voitko kuitenkin loppuun vähän kuvailla sitä, miltä tämän vuoden näkymät tai fokusalueet on? No joo, politiikkaan kuuluu olla ottamatta erityistä kantaa lähitulevaisuuteen, joskin sitten että samalla tavalla kuin moni muu, niin eihän me tiedetä, mitä tämä korona tulee vielä niin kuin tekemään. Juuri eilettäin kuultiin uutisia, että ollaanko ravintolarajoituksia kiristämässä ja mitä muita ollaan kiristämässä, kokoontumisrajoituksia. Kyllähän nämä näyttäytyy sitten niin kuin kokonaistaloudessa ja sitä kautta jollain tavalla varmasti meilläkin, jos ei muuten, niin tavallaan niin, että sen niin kuin kasvun tuleminen lykkääntyy niin meille kuin muillakin. Mutta käytännössä näin, että meidän strategia on ennallaan, me panostetaan meidän henkilöstön kehittämiseen,
me panostetaan asiakastyytyväisyyden kehittämiseen. Siellä myöskin näitä lisäarvopalveluita, talousjohtamisen palveluita tullaan varmaan tuomaan lisää. Ja myöskin näin, että tämä niin kuin yrityskauppojen kautta tapahtuva eteneminen, niin se on meidän agendalla korkealla. Näillä me edetään. Kiitos Ari haastattelusta. Kiitos.